Huomenta, huomenta. Tein tuossa aamulla tommosen Ossun 7 sakran meditaation. Huomasin, että mulla nousi vihapintaa. Mä haluan vähän sanottaa sitä nytten. Mä olin tuossa 2 viikkoa reissussa Malesiassa. Täytyy laittaa hetkessä poikki, koska laitan siksi poikki, koska mä vähän tunnen edelleenkin kiusaantuneisuutta siitä, jos mä teen video samalla kuin ihmisiä kävelee vastaan. Mitään, sanotaan nyt sekin. Tosiaan niin vihasta, niin me oltiin pari viikkoa Malesiassa tuossa perheen kanssa. Ja ei siinä mitään, me oli alkuperäinen suunnitelma lähteä silleen, että me ollaan muutama päivä Kuala Lumpurissa, mikä toteutuikin. Kaikki meni ihan hyvin sinne saakka, kunnes oli tarkoitus siirtyä toiselle paikalle. Mentiin Kuala Lumpurin lentokentälle. Siellä sitten oltiin varattu etukäteen ja meillä oli liput valmiiksi, että lähdetään Balille. Ollaan viikko Balilla. Se ei mennytkään ihan niin kuin kaikkien suunnitelmien mukaan se reissu. Eli siitä oli mutkia matkaan sen puolesta, että ensinnäkin, koska ei ole täyttä niin kuin määrää otettu tai ei tullut otettua täyttä määrää, niin kuin, eikä ollenkaan itse asiassa noita tutkittuja turvallisia, työssä siihen, että olisi pitänyt olla ensinnäkin toi ajatus vähän katkeilla. Jos pitänyt olla noin nenätikut testit tehtynä ja sitten ei sinne mitään. Käytiin tekemässä ne, mutta sitten mentiin uudestaan, niin sitten tökkäsi siihen vielä, että kun oli lääkärin todistus, että ei voi niin sanotusti ottaa annoksia, ne sanoi, että se ei riitä se lääkärin todistus, vaan se pitää olla toi sairaalan kirjoittama eikä lääkärin kirjoittama. Jep, siinä mitään. No, mä ajattelin siinä vaiheessa, tämä nyt kuuluu tähän, että täytyy hyväksyä vastoinkäymiset. Ja en tuntenut sillä tavalla vihaa, tai silloin sitä vähän sitä vihaa sisäänpäin. Tilanne ei edelleenkään sinänsä viranomaiset tekee mitä ne tekee, mutta se, että mulle se on itsestään tosi tökkii vastaan, että niin kuin tavallaan ihmisarvon mittari on se, että sulla on tietty määrä annoksia otettuna. Se ei niin kuin mene mun jakeluun. Varsinkaan sitten, kun nämä annokset ei ensinnäkään ei anna immuniteettia. Eikä edes estä sitä, että sä voisit niin kuin tavallaan, että se loppuisi se tavallaan noiden ton sairastelukierre täällä niin kuin Suomessa tai ylipäätänsäkään maailmalla. Mutta silti edelleen useampi maa niitä pitää. Tarkoitus ei nyt sitten ollut ei päästä Balille. Olen surullinen Balin paikallisia matkailuelinkeinoharjoittajia kohtaan. Me saatiin hotellit peruttua. Siinä meni siltä hotellilta 800 €, koska ne oli se sai siihen päivään saakka peruttaa. Samoin sitten, että kuinka paljon siellä olisi mennyt meidän perheellä rahaa siihen, että olisi käyty siellä päivittäin syömässä ja tehty reissuja ja muuta. Mutta ei se mitään. Näillä mennään. Joo, tässä on vähän minkä takia tuossa sakrameditaatiossa tuli vähän sitä vihapintaa. Niin tämä oli yksi syy. Mulla on tapana ollut vähän tuon vihan suhteen, että mä oon yrittänyt korvata sitä sillä tavalla, että ei sun annat sen vihan tulla ja mennä, mutta se, että nyt mä oon niin siinä tavallaan vaiheessa, että mä uskon enemmänkin siihen, että sen vihan pitää myös tulla kuulluksi, eli se hyssyttelykään ei auta yhtään. Kyllä se sitä ohi menee sitten, mutta se, että
viha kuuluu sillä yhtä lailla tuohon ihmiselämään kuin kaikki muutkin tunteet. Se vaan menee näin omasta mielestäni tässä minun maailmassani. Viha on tietenkin mulle muutenkin vähän semmoinen vaikea tunne vuosien saatossa. Jossain vaiheessa vihan kanssa oli silleen, että oli aikoja, kun sitä keräsi sisäänsä, eli yritti omalla kiltteydellään niin kuin tavallaan miellyttää muita. Teki mitä pyydettiin. Siinä vaan itse unohtui siihen välissä. Tarkoitti sitä, että kun mä en ollut aidosti oma itseni, vaan miellytin muita, niin se viha pikkuhiljaa rupesi kerääntymään sisäänpäin. Ja sitten se tuli niin kuin sellaisena ryöpsähdyksinä ulos. Sitä on ollut tässä opeteltu nyt viime vuodet, että vaan niin kuin sellaisia asioita ja uskalla olla eri mieltä muiden kanssa, vaikka se olisi se mielipide eri kuin mitä ne muut ajattelee. Sinänsä tämä viimeiset 3 vuotta tässä korona-aikanakin on ollut hyvä harjoitusta siihen. Kaikki ei tykkää, eikä se mä sille voi mitään, mutta mun on kanssa saatava oma mielipiteeni näkyviin. Osa tykkää, mutta se pääasia mun mielestä kaikessa asiassa on se, että seuraa omaa sydäntä. Joo, itse asiassa tuo vihakin nyt, mitä mä äsken tuossa tunsin, niin se vähän, jos saa tulla kuulluksi, niin mulla lähti jonkinlainen taakka tavallaan liikkeelle ja nyt tuntuu olo vähän kevyemmältä. Mulla on muita ajatuksia vihasta. Mut joo, toikin jo sinänsä oli hyvä opetus toi palijuttu. Toki olisi pitänyt etukäteen olla ehkä tarkempia noissa miettiä, mutta se, että onko se käytännössä, tai sanotaan, että kuka vähänkin enemmän on matkailu, niin kun menee katsomaan tonne tavallaan eri maiden noita rajoituksia tämän kuuluisan taudin suhteen, niin se joutut kaivamaan sieltä niin kuin suurin piirtein ministeriöstä lähtien sieltä tiedot ja esimerkiksi, että miten sä pääset silloin, kun sulla on 3 annosta otettuna, 4 annosta otettuna, jos sulla on jäänyt viimeinen ottamatta. Niin näille taas, mitkä ei ole ottanut, niin se on helkkari iso työ kaivaa aina niitä tietoja sieltä esille. Meillä nyt muuttui matkasuunnitelma sitten just Balin suhteen silleen, että jäätiinkin sitten Malesiaan. Ja otettiin halpalentoyhtiön liput tonne Langkaville. Oltiin siellä sitten toista viikkoa. Malesia sai meidän verorahat tuolla reissulla ja se on ihan ok. Mun mielestä jotenkin nyt jälkikäteen ajateltuna, niin se, että joku maa rajoittaa sitä käyntiä, niin ehkä olisi pitänyt olla menemättä semmoiseen, tai niin kuin yrittämättä edes semmoiseen maahan. Mä uskon itse siihen, että matkailun vapauteen sä saat mennä sinne minne haluat ja silloin pitää olla samat säännöt kuin kaikilla muillakin. Ymmärrän sen, että on viisumita ja muita eri paikkoihin, mutta sitä mä en ymmärrä, että on laitettu tietynlaisia mittareita, joka oikeuttaa sua maahan päässä. Heti olo vähän keveni tästä. Nyt siis mulla on vähän ajatus, mitä mä teen seuraavaksi tässä. Katsotaan. Ja pikkusen tuntuu möykky tuolla ja mä yritän vähän purkaa sitä pois. Katsotaan mitä nousee. Elämä on mielenkiintoista, se tuo kyllä oppiläksyjä
niin suuntaan sun toiseensa koko ajan. Mietin just tätä kaikkea, niin kuin, mikä mulla on kans kertänyt kaiken näköistä tunnekuonaa ja vihaa sisälle. Se, että mä jossain vaiheessa lopetin tavallaan, mä olin aika kärkäskin sanomaan mielipiteitä jossain vaiheessa asioista. Ja sit mä tavallaan lopetin se ja rupesin miettimään sitä, että mä keskityn vaan niihin kaikkeen hyvään. Ja jätän tavallaan tietyt asiat sillä tavalla, että mä en pysty niitä ratkomaan, niin mä käytännössä sivuutan ne. Sanotaan näin, että ihmismieli on sen verran kummallinen, että niin kauan kuin niissä asioissa on omasta mielestä, kun niissä on jotain, mitä sun pitää vielä niin kuin tutkia, selvittää, kohdata, niin kauan ne hyppii sun eteesi. Ja sitten ne ei enää hyppiä sitten, kun sä oot hyväksynyt ne ja oikeasti päästänyt irti siitä asiasta. Koitan seurata vähän itteeni. Mulla on esimerkiksi toi vihan näyttäminen edelleenkin semmoinen juttu. Mä oon täällä keskellä mettää. Ja mulla tuli semmoinen sisäinen tarve tehdä Teemu Syrjälät ja karjasta tälle videolle. Katsotaan mitä se purkaa ja mitä se nostaa pintaan. Koittakaa kestää. Vittu. Kylläpä helpotti. Linnut laulaa edelleenkin. Kaikki on hyvin. Itse asiassa vielä tuntuu itsessäkin sille, että energia lähti liikenteeseen. Miehellä pitää olla pallit ja niitä pitää välillä myös tuoda esille. Ja miehillä on myös tunteet. Jos on vihainen, niin käsittelee sen vihan. Jos on surullinen, niin käsittelee ne surut. Ei teeskentele mitään niin kuin lillukan varsia siitä, ettei. Ei, mä oon mitään vihainen. Mä oon vaan tämmönen. Mä yritän vaan keskittyä hyveen. Joo. Tää on niin vakava. Tämäkin video menee suodattamattomana eteenpäin. Mä en tästä sen kummemmin miettiä. Mitä sinä ajattelet tästä? Se on mulle sinänsä. En mä voida väittää sitä, että se on ihan yksi hailee. Kyllä sinänsä on, mutta tää kasvattaa mua, että mä uskallan tehdä näin. Viha on vihaa. Suru on surua. Pelko on pelkoa. Mutta että ongelma tulee siinä, jos ei kohtaa niitä. Ei hyväksy sitä, että on vihainen tai ei kohtaa sitä, että on vihainen, ei kohtaa sitä, että on surullinen. Ei näitä omaa heikkoutta. Me ollaan omasta mielestäni pakettia sellainen, että ei voi olla liidellä tuolla korkeuksissa, jos ei myös käy kaivamassa sittiä tuolla syvällä. Vedetäänkö vielä kertaa kiellon päälle? Perkele. Täpäs teki hyvää. Voimauttavaa. Netin vähän luontaisen rupes katsomaan sitä. Näkikö kukaan? Edelleenkin mä oon täällä yksin. Yhtäkkiä rupesi tuntua taas siltä, että taas se möykky keveni. Minä en ole yhtä kuin viha. Minä en ole yhtä kuin suru.
minä olen, minä tunnen. Kun tunne on valmis päästämään irti, niin tuntuu taas entistä kevyemmältä. Säikähtiköhän ne linnut? Täällä ei enää kuulu linnun laulua nyt, kun karjasi pari kertaa. Toikin se, että mä kieltäisin sen, että mä oon vihainen välillä, surullinen ja muuta, ja sitten, että mä teeskentelen, että ei mun tarvi niitä kohdata. Niin mulla se tekee ainakin sen, että se ei ole mulle totta. Ne pitää kohdata. Ne pitää tuntea. Ja ennen kaikkea hyväksyä ne tunteet, mitä sieltä nousee. Tämä on niin vakava. Nyt mä näin ensi kertaa jonkun ihmisen tuolla. Jostain syystä nyt oma tunnekuorma keveni niin paljon, että ei sillä ole mitään väliä. Tai ainakin nyt tuntuu siltä. En tiedä sitten, jos se kävelisi tuossa vastaan, niin mitä sitten? Joo. Nouseekohan vielä muuta, vai olikohan tää tässä? Nyt mä huomasin, että nyt on fiilis koheni kummasti. Mä rupesin ihan... Tuntuu hyvältä olla täällä mettässä. Saa hakeutua jonkun puun juureen tässä. Ai. En tiedä mitä teille vihasta tunteena herää. Mulle siitä niin kuin herää se, että se on monesti meissä ihmisissä äärimmäisen alaspainettua. Ja ei hyväksyttävää. Pelätään sitä, että joku näyttää vihansa. Pelätään, jos on omia lapsia, niin lapsen vihan näyttämistä. Se kolisee jonnekin tuo sisällä, mutta mihin se kolisee? Se koristee sinne kipeäpään kohtaan tuolla sydämessä, mikä kaipaa myös eniten sitä rakkautta. Vihan tarkoitus on oman tulkintani mukaan suojella sitä rakkautta. Ja sitten se viha väistyy lopulta siinä vaiheessa. Tai sanotaan näin, että se vihan verho hälvenee sitä mukaan, mitä enemmän ja syvemmälle ihminen laskeutuu siihen omaan todelliseen luontoonsa ja rakkauteen. Joo. Ai. Vähän tänne vähän energiaa äitimaasta. Jännä sitten rentoutuu, kun uskaltaa sanottaa, uskaltaa tuntea. Uskaltaa olla. Uskaltaa elää. Ai että, tästä tuntuu hyvältä. Joo, mä jään tänne nauttimaan tänne metsään. Metsävideo tuntuu hyvältä. Kohtakaa omat tunteet. Tää on niin vakava. Minä rakastan sinua.
Moi moi.